Noniin. Tässä on hyvin epämääräistä ideaa. Tuntuu, että tässä tulee aika kovat kiljunnat, kun sä lähet. Ei tullut. Hyvä. Ei tää käännettä tuon typerää pulkkaa, että näyttäis miltään. Ja sun jalat oli ihan sivuille. Jo 1, 2. Onks sä Päivi viime aikoina muuttanut lääkitystä vai onks sä niinku... Mä olin vaan vähän innostunut. Se oli ihan mahtavaa, kun sä nostit sen pulkan pystyyn. Siitä pitää vielä kehitellä vähän jotain. Ai tästä? Ei kato, koska se laskee Testi. tuolla. Testi 1, 2.